Lämpimästi tervetuloa Radio Suomi Popin iltaan, Apulanta. Miltä se tuntuu saada kuulla ihmisiltä sitä, että mitä kaikkea Apulanta on heille merkinnyt? No onhan se tietysti aika häkellyttävää siinä mielessä, että kun sitä musaa tehdään, niin se ei ikinä tunnu siltä, että olenpa mä nyt aivan varma ja tiedän mitä teen. Erittäin harvoin on tehdessä sellainen fiilis, että nyt tuli muuten jotain kuolematonta. Ettei kirjoita niin kuin liian konkreettisesti asioita, niin silloin niissä on tarttumapintaa paljon enemmän ja jokainen voi tehdä omia tulkintojaan niistä. Ja mä luulen, että se on se taika, mikä noissa sanotuksissa on. Viimeksi viime viikolla avasin paikallislehden ja luin sieltä sitten muistokirjoituksia. Ja siellä oli erässäkin plakaatissa sitten Tonin kirjoittamia rivejä. Ja ne on Tonin tekstejä, mä en tiedä miltä susta tuntuu, mutta kyllä mulla ainakin tuli aika erikoinen fiilis, että tämä biisi on ilmeisesti merkinnyt tälle henkilölle aika paljon, kun se on tämmöiseen päätynyt. Mä haluaisin näyttää teille itse asiassa tämmöisen videon. Okay. Moi! Mun nimi on Roosa. Moi, mä oon Oona. Moikkuli, mä olen Kirsi. Moi, mä oon Janne. Mun paras muisto Apulannasta on ehdottomasti mun aperisteily 13. helmikuuta 2015. Never forget. 2-vuotiaana mä oon huutanut hiekkalaatikolla täysin Hey baby, anna mulle piiskaa. Ja äiti on hävettänyt hyvin paljon. Kun sai lapsen, oman pojan, ekaa kertaa syliin synnytyksessä, niin mä kuulin siinä vaiheessa, että radiosta sattumalta sattui soimaan Apulannan Teit meistä kauniin. Ja se oli upea hetki. Ja mä saan sytytkin Apulantaa 15-vuotiaana, kun tuli koulun ATK-tunnilla. Hei, hei, mitä kuuluu? Sen jälkeen oli pakko mennä ostamaan se levy, kun se oli semmoista, mikä vei ihan tajunnan mukana. Apulanta on ollut monessa tilanteessa mukana, kun on ollut vähän vaikeeta. Ja monesta kappaleesta tuleekin mieleen ne hetket, kun on tarvinnut vähän tsemppiä ja voimaa. Kiitos Apulanta musiikistanne. Kiitos Apulanta. Ei mitään, pientähän tämä on. Aikamoista. Tuleeko sulle nyt itku taas? Ei, mulle eihän mä itke telkkarissa. Meidän Simoston kuoriutuntuman telkkaris itkiä. Ettei mene ihan liian synkistelyyn, niin kai teille edelleen siis punkki maistuu. Oletteko kuullut, tässä on Ramin Kuntopolku-niminen tämmönen punk-bändi? Onhan se tuttu. On tuttu? Todellakin. Kova. Näillä on semmosia parinkymmenen sekunnin. A wall of death. Joo. Mitä kova, et ollaan vielä. Eikö se ole kova? Sen verran nyt tietysti korjataan, että tämähän oli grindcorea, eikä grindcorea, joo. Punkkia, mutta sehän on punkin alalaji kyllä. Tämä, miltähän kuulostaisi Apulanta siis Ramin Kuntopolun vetämänä tuommoisina niinku? Kyllä valot pimeyksen reunalla varmaan siellä grindcorea, ja siellä on kova. No. Ja oiskin kova, johon sen tosiaan sitä hiihtoa, että aika olisi vähän nopeuttaa. Hmm. Ei kestä läheskään niin kauan. Itse pääsis itsekin nopeammin kotiin. Tulkaas käymään täällä parvekkeella, niin Jaha. Tsekataan, jos tää vaikka selviäisi. Tervehdys. Tuossa on Ramin Kuntopolku valmiina vetää Apulannan kovereita Apulannalle. Oikein. Ja aivan vitun kovalla meiningillä. Pitäisikö me ottaa Wall of Death-meininki tästä? Arvosta muuten tätä covid-henkeä myös tuossa Turvallisuus ennen kaikkea. Se on aina tärkeetä. Hei hei, mitä kuuluu? Loppu biisi kesken.
Hei, me on vielä puolet heikasta jäljellä. Ai se on. Koska mä ottaen se Wall of Death taas. Joo, ehdottomasti. Perustu meidän oikein vanha klassikko. Kiitos Ramin kuntopolku ja kiitos Apulanta haastattelusta. Kiitoksia. Hyvää 30-vuotista. Kiitoksia. Helvetin kovaa. Hei. Hei. Koronan kiitokset. Koronan kiitokset. Mä olenkin teidän uranne seurannut. Hei, kiittiävät. Mä oon pahoillani. Aivan sairaan kova. Mahtavaa. Radio Suomi Pop.